Tervetuloa maadoittavan meditaation pariin. Ota mukava asento. Sulje silmäsi ja keskitä hengityksesi juuri tähän hetkeen. Kuvittele, miten istut tai makaat mukavasti kesäisellä niityllä tai nurmikolla. Tunnet allasi pehmeän maan ja annat kehosi rentoutua sen lempeään tukeen. Suljet niityllä silmäsi ja hengität syvään sisään ja ulos. Kuvittelet, että olet niityllä, jonka yllä sininen taivas levittää rauhaisaa katettaan. Aurinko paistaa pehmeästi ja sen lämpö hivelee ihoasi kuin kevyin kosketus. Kuuntele lintuja, jotka visertävät ympärilläsi. Ne laulavat iloisesti, kuin juhlistaen tätä hetkeä. Tunnet kevyen, leppoisan tuulen, joka heiluttaa hellästi hiuksiasi ja koskettaa poskiasi. Aisti tuoreen ruohon ja kukkien tuoksu, joka sekoittuu ilmassa olevaan kesän lempeyteen. Olet täysin turvassa, osa tätä kaunista luontoa. Kuvittele nyt, että jaloistasi kasvavat vahvat ja syvät juuret, jotka ulottuvat suoraan maahan. Tunne, kuinka nuo juuret tunkeutuvat hitaasti maan sisään, etsien vakaata tukea syvältä maan sydämestä. Anna juurien jatkaa kasvuaan syvemmälle ja syvemmälle, kunnes tunnet väkevän yhteyden maan elämään ja energiaan. Hengitä syvään ja kuvittele, kuinka jokainen hengenveto tuo sinulle maasta nousevaa energiaa. Tunnet, kuinka tämä energia virtaa ylös juuriasi pitkin, saapuen jalkoihisi ja leviten koko kehoosi. Se on vahvistavaa, rauhoittavaa ja tasapainottavaa energiaa. Anna sen virrata sinussa, yhdistäen sinut syvästi maahan. Keskity nyt hengitykseesi. Tunne, kuinka ilma virtaa sieraimistasi sisään ja ulos, lempeästi ja luonnollisesti. Jokainen hengitys on kuin meren aallot, jotka liikkuvat sisään ja ulos rytmissä luonnon kanssa.
Anna itsellesi lupa olla täysin läsnä tässä hetkessä, tässä hengityksessä. Tunne, kuinka jokainen sisäänhengitys tuo sinulle uutta elämää ja jokainen uloshengitys vie mukanaan kaiken, mitä et enää tarvitse. Keskity hengityksesi rytmiin ja huomaa, kuinka se auttaa sinua löytämään oman keskuksesi, sen paikan sisälläsi, jossa tunnet itsesi vahvaksi ja tasapainoiseksi. Kuvittele, että tämä keskus on kuin kirkas valo sydämesi kohdalla. Tämä valo hohtaa lämpimästi ja rauhoittavasti leviten hiljalleen koko kehoosi. Jokaisella sisäänhengityksellä tämä valo sydämesi kohdalla kirkastuu ja vahvistuu. Ja jokaisella uloshengityksellä se leviää laajemmalle ja laajemmalle, täyttäen ensin koko kehosi ja leviten sitten ulkopuolellesi, kunnes olet ihanan, vahvan, rakastavan valon ympäröimässä kuplassa. Tunnet itsesi yhdistyneeksi sekä maahan, että taivaaseen, että omaan keskukseesi. Olet osa suurta luonnon jatkuvaa sykliä. Anna itsesi rentoutua täysin, nauttien tästä hetkestä. Tunne yhteys maahan juuriesi kautta. Tunne yhteys keskukseesi. Tunne yhteys hengitykseesi. Tässä hetkessä. Juuri nyt. Tunne kiitollisuutta siitä, että olet tässä. Tässä kauniissa kesäisessä maisemassa. Tässä hetkessä. Ja kun olet valmis, aloita hitaasti palauttamaan tietoisuutesi ulkoiseen maailmaan. Liikuta varovasti sormiasi ja varpaitasi. Venyttele kevyesti ja avaa vähitellen silmäsi. Olet valmis jatkamaan päivääsi virkistynein ja tasapainoisin mielin. Tässä hetkessä, omassa keskuksessasi, maadoittuneen. Mukava päivä.